En taju miksi ihmisjengi pistää suone ja miksi on levinnyt tänne rauhassa Suome. En äly mitä järki siinä oikein on, vois vaan kuulla depadella, ei kiellä vähän aikaa, ei siin oo tantekaan varsinkaan kun jengi vaan daija, mutta ei tätä varmaan kukaan muu mun ikänäs naija tappu, jos joku ottaa tän kriittisesti. Miks ne kettyy tai hikisii huume, vasta mini heroini, marihuone ja speedi. Ja miks ne vetää sitä säkkä, miten kasvu lyhentyy pikku pätkä. Niit puttu pari miljardia aivosoluun, mitä muksia vaan ja kyl niin toru. Mut se vaan kinuutta New York koruu, maailma on paha ja New York on sen nappa, siellä ei sanota älä tappa, koska hakka minun on thugien elämän tapa. Thank you.